Terve. Oikein hyvää päivää. Huomenta. Mitä sitä nyt sanokaan? Näin heti videon alkuun. Miksi musta tuntuu, että mun fokus on ihan huono? Tuntuu vähän sumeelta. Enpä tiiä. Mut hei, missä me ollaan nyt? Niin me ollaan mun kämpässä. My home. Juuri se. Huomaan heti, että tässä vähän niinku kaikuu tässä kohtaa. Niin en viitti hirveästi niinku metelillä, koska tää kerrostalo asunto, niin ettei tuu mitään valitusta isännöitsijälle, että siellä taas metelöitään ja pälätetään, vaikka mä en tiedä, kuin hyvin ne kuuluu äänettä, koska mä kuulen kyllä käytävän äänet, mutta mä voisin esitellä tätä kämppää teille vähän tarkemmin, koska tää on nyt valmis. Tää no, tehdään ensin niin, että mä näytän tämän koko prosessin, kaikki ne matskut, kun mä oon kuvannut. Siitä lähtien, kun täällä oli sitä tavaraa tultu, niin me ruvettiin rakentaa tätä. Ja sen jälkeen mä esittelen tätä. Joo. Niin joo, kun sä oot käynyt täällä tänään, niin mä rupesin ihmettelemään, että ketä täällä on käynyt. Me ollaan jo se yöllä se keittiöremontti menossa. Katsotaan. Mä voin koota sen sähköpöydän. Katsotaan nyt ensin, mitä tää on. Mä otan nyt painan pois. Tää on kohtaa, tää on ihan hikivalu. Miksi mulle ei oo niin kuuma? Toi voi olla tonnutti. On meillä tää tuuletin täällä. Mikä se pois? Tää on saatana tuuletta. Se ei oo seis. Täällä puhtaulu. Astioita. Mitä tää kuuluu? Tää taitaa olla muuten lasipöytä. Koska... Onko? Mä pidän vaan ruveta toi auki. Koska tässä on noin paljon styroksi. No niin. Pidän vaan ruveta sitä. Pitää ottaa toi kiinni, noi ruuvit tai toi yhteen ja sit mun pitää laittaa tätä levyä. Tai siis toi ensin tuohon, ei sit se levy jollain tavalla kiinni. Ohjeet on tuolla. Ja se on vaan siinä. Mitä?
Vihdoinkin toi sähköpöytä on valmis, paitsi jo puuttuu vielä virtajohto. Mutta toi oli kyllä aikamoinen työmaa. Sitten sohva on valmis, enää puuttuu TV-taso ja sohvapöytä. Ja mun sohvapöytä on lasitettu. Aika arvokas sohvapöytä, mutta jos miettii muuten, niin tää kämppä on niin ensikämpäksi todella hyvä. Tää on ihan rauhallinen, tää seutu täällä. Mut nyt tää sähköpöytä lähtee testiin. Noi pistorasen, mitkä tuolla on tommoset kelleltävät, niin ne on semmoset löysät. Vähän ärsyttää, että niinku ei oo semmosia kunnollisia. Jos ne pystyis jollain tavalla päivittämään niinku normaaliksi ja turvallisiksi, niin mä olisin todella iloinen siitä. Sitten vaan virtajohtoa. Johto sinne ja... Pöytä pystyy. Voin muuten sanoa, että toi on aika raskas pöytä, mut on mulla vähän voimaa. Bravo! It's work. Se nousee. Toi on vaikka kuinka korkea toi pöytä. Tää pöytä on mua niinku... tähän asti. Tässä on hyvä editoida video sit. Seiste. 70 senttiä korkea. Niinku, tai siis minimikorkeus on 70 senttiä, mut maksimissaan se on näköjään yli metri. Miettikää sit jossain vaiheessa, kun mä teen tässä videoita. Editoin ja teen töitä. Tää on todella hyvä. Ja sit vaan yhtäkkiä, niin se vaan lähtee. Heippa! Nähdään joskus. Mä en edes saa mun penkkiin nokoittaa. Ai niin, jo täällä on jotkut ruuvet kiirti. Uppista. Ne on nyt hyvä huomaa. Siis miettikää. Tässä mä sit joskus teen videoja. Pöydälle tuli vähän kuuma. Tuli vähän liikaa säädettyä sitä. Ei vaan siis joo, tuli liikaa säädettyä. Mä vähän säätelin tätä liikaa. Tätä pöytää ja... Testa oli nyt niinku lämpesvä. On homma. Sitten hän... lasipöytä. Kai mun pitää sekin laittaa. Tässä on ollut päiviä välissä kuvaussessioista ja tää video onkin ollut vähän semmonen sekava. Tässä on vähän eri päiviltä tätä videomateriaalia sen takia, koska en ole ajatellut nyt kuvata semmotti niin kuin ihan niin kuin koko päivää. Et vähän niin kuin klippejä sieltä täältä, koska tässä on ollut kaikki muutto ja kaikki muu, niin nyt on pitänyt vähän ottaa kameraa pois. Tänään mä menen kämpille. Voisin ehkä olla yötäkin siellä. Ja kokeilla editoida mun hienolla sähköpöydällä videoita. Ei siis sähköpöydällä editoida, mutta siinä olla ja tsekata miltä se tuntuu istua siinä. Nyt mä oon vaan kävellyt täällä ja täällä on edelleen kauhean lämmin keli on ollut nyt pari viikkoa ja pari rankkasadettakin on yllättänyt ja kova tukkoset. Me voidaan jutella vähän lisää sit jossain vaiheessa vielä tänään, mutta nyt mä haluan jatkaa mun kävelyä. Mulla on vähän tiukka aikataulu tänään.
Eli tässä on tää kaappi. Teiskaappi. Tuo hyllyköt on tuossa, että on kenkäterinne. Tää minne voi laittaa kengät, tommonen kengä pitää paikkaa. Ja tossa ovesta tullaan sisälle, niin minä kummonen. Täällä on mun siivouskamera. Siellä on imuri ja muotitarvikkeet. Ne on nyt hetkellisesti noin, kunnes mä oon saanut tuon laitettua ensimmäiseksi kertaa käytettyä. Siellä on ylhäällä vähän myös tilaa. Tämä täällä. On vaatehuone. Eli täällä on mun kaikki vaatteet. Ja ehkä jotain tavaroitakin. Ihan niin kuin sen takia, että niitä ei tarvi olla täällä niin kuin leviällään. Vaan ne voi olla tuossa. Sitten tässä löytyy myös ovesta kenkäteline. Siihen voi laittaa vaikka vieraiden kenkiä tai muuta. Ja ulkopuolella on sitten valokatkoja tuohon huoneeseen. Sitten täällä. No niin, täällä on mun WC. Todella kaunis. Tuolla on hieno valo. Tuolla päällä mun on pakko siitä ottaa propsit, koska jos tässä jotain kuvaa, niin wow. Tuo peili pitää kyllä jossain vaiheessa vielä pistää, se on vähän likainen. Sitten tässä on välilevy, tätä noin lasi. Ja sitten on suihku. Ja tänne jätettiin myös mulle pyyhkipesukone. Whirlpool. Vessapaperikin löytyy ja pyyhe ja aamutakki tai kylpytakki, ihan miten vaan joku haluaa sanoakaan. Tää paikka on olohuone. Koska tää on yksiö, niin täältä löytyy myös mun sänky. Se on se sänky, mikä mulla on ollut kotona. Mut siis telkkari, työpöytä, sähköpöytä, lasitettu sohvapöytä tossa. Sitten löytyy sohva. Siihen erillinen niskatuki, joka kuuluu sohvaan, mutta kuitenkin erillinen. Se maksaa jotain 130 varmaan. Tuollainen niskatuki. Tuolla on kello. Jos huomaatte, niin se on tommonen vähän kultainen. Tuttu taulu, mikä on ollut mulla aina. Toshiban TV, mikä on ollut kotota. Ja toi hylly, toi TV-taso. Mulla ei ole kaikki ruuveja edes kiinni tuo laatikossa sen takia, koska sinne yhdestä kohtaa ei ollut reikiä, mistä olisi voinut laittaa ruuvit kiinni. Ja sit kun yhdessä kohtaa yrittää laittaa ruuvit, niin se ei mene yhtä kirjalla kuin jostain toisessa kohtaa. En tiedä, onko valmistaja vika, mutta joo. Eleet Gamingin pelituoli, mikä mulla on ollut kotona. Ja tosiaan tässä on mun sähköpöytä. Halusin tämmösen. Ja täällä on myös mikrofonit kiinni, että uusi läppäri. Tossa noin. Ja Corsairin näppäimistö löytyy ja Corsairin hiirtä ja Logitechin hiirmatta ja HyperX:n rannetukea. On kyllä siis niin, siis pitäisi olla kaikki niinku Corsairia tai tuotteita, mutta mä menen vielä uusin, koska mulla meni justiinsa pelikulkeet rikki, ne mitkä mä hankin ja unboxasin mun tekniikan kanavalla, jotka on saanut ihan hemmetin paljon näyttökertoja, tai 400 jo, että tota joo. Sitten löytyy jalusta. Ja tuuletin tommonen, siellä tuolla itse asiassa kulmassa, niin tuolla on kaukosäädisiä. Ja on myös noita kasveja, noita tekokasveja. Kaikki. Et joo, mut voin sanoa, että tässä nurkassa on vähän pimeetä, niin mun pitää asentaa mun valo sinne vielä. Keittiö komea. Tässä ne näette. Kaapistuu sun muuta. Laitan nyt valot tänne. Tuolla on kattovalo. Ja täällä on täällä alla.
se, tämmöset hienot ledit. Very nice. Ja hieno pinta, pakko sanoa siitä, että tää on kyllä todella hieno tää pinta. Ja sitten on Electroluxin kahvinkeitin ja sitten tämmönen vedenkeitin, mihin tulee valot. Ja aukeaa kansi noin ja pystyy säätää ite noin lämpötilat. Ne pystyy säätää ite. Electroluxin liesi, tai siis uuni liesi systeemi. Edellinen asukas on varmaan vähän naarmuttanut ja tajunnut, että tässä ei saa heiluttaa, vaikka paistipannua ei saa heiluttaa näin, koska siitä jää tämmöset jäljet. Ja varmasti on tehnyt sitä, niin sen takia tässä on tämmöset jäljet. En ole käyttänyt vielä, koska olen vasta tullut tänne. Sitten AEG:n pakastin. Tuommoinen pieni. Siellä on tosi kylmä. Sekä jääkaappi, mikä oli aluksi pakastin, koska mä laitoin sen kolmosen. Sitten täällä on vielä herkkuja. Siellä niin. Noista herkuista sen verran, että tämän talon vuokraajat niin toi ne mulle. Tai antoi ne, toivotti mut tervetulleeksi tänne kämppään. Että kiitos heille. Mä juttelen heistä kohta varmaan vähän lisää. Että jos joku salolainen on kiinnostunut omasta kämpästä, jostain hyvästä, niin keneltä semmos kannattaa kysellä ja mistä niitä kannattaa katsoa. Sitten on kaappitilaa. Täällä on vähän tummaa ja vaaleita. Noin mustat astiat on itse asiassa tai onks ne jostain mun mummilta saatuja nytte? No, vai onks, ei oo, ne on mun tädiltä saatu. Anteeksi, ne on mun tädiltä saatu, ne on mustat. Tosi hienot astiat. Musta ja hyvä väri tuo vähän tännekin. Täällä on muutakin, niinku, täällä on musta-valkoinen teema. Musta-harmaa-valkoinen teema. Et pitää aina niinku, sisustuksen kannalta katsoa tosi tarkasti, että mitä kaikkea niinku, voi ostaa ja millä tavalla. Mut joo, lähetäs alhaalla. Äiti osti nää mulle joululahjaksi. Kiitos äiti. Sitten siellä on jotain muuta juttuja. Tuolla on jopa kynttilätelinä, mutta en mä täällä kynttilöä voi olla. Mä yritän etsiä ehkä jotkut tekokynttilät tai jotkut muut. Täällä on laseja ja mukeja. Aivan uudet tällaiset. Todella hienot nää lasit. Tykkään. Wow. Sitten mä sain tämmösiä vähän niinku tuoppeja. Sain jostain tuolta perintöjen takaa ja oi oi oi, kyllä on arabia mullakin. Muumi. Tämmönen muumi muki. Ei muki kun lahutane. Anteeks, sen mä oon saanut laitokselta. Ja ite ostin vielä 4 kappaletta. Eiku, 3 kappaletta. Mitäpä muutakaan kuin Coca-Cola laseja. Mikä voi olla parempaa kuin juoda Coca-Colaa Coca-Cola lasista? Ei mikään muu. Okei, tiskiharja. Sitten tuolla on tommonen astian teline, mistä valuu vesi pois, niin kuin tohon noin. Mikro on mun mummilta, joka on jo nukkunut pois. Sain sen häneltä, tai siis perintönä, niin kuin, tai siis mä otin sen, kun se on ihan uusi. Täällä mulla on kuivavarasto, kaappi, että siellä on kaikkea kuivakamaa. Ja täällä sitten niin on kans vielä jotain tavaraa. Nämä on kahvikuppeja. Näistä voi juoda kahvia. Äiti osti näin sen takia muulla. Sitten siellä on itse asiassa takana toi ja toi on kummatkin muumeja. Ton mä oon saanut silloin kun mä oon ollut tarvassa ja ton mä oon saanut nyt laitokset tuonne. Näette varmaan joskus. Ja siellä on kans jotain tavaraa. Ja kotileipurin parhaat. Tommosen kirjan sain. Kiitos. Tässä on jotain tämmöistä keräänsää, mitä pitää vielä laitella. Mutta hitto tässä menee sielläkin. Painetaan numeroon 4.
Ei teidänkään tarvitse siellä alhaalla hirvittävän kauan olla. Tää mun ei tarvitse tehdä mitään. Muuten kuin katsoa, että johdot riittää toivon mukaan. Ei, stop. Okei, tätä jos ite missä kohtaa niin kuin pysähtyä. Mutta siis, jos hinta kiinnostaa, että minkä hinta näitä vuokraa on tässä talossa, niin ihan sopiva, että teille se ei kuulu. Ja neliöitä on tarpeeksi, että sitäkään mä en kerro. Ja sijainti en kerro, en todellakaan kerro. Paitsi, että voin sanoa sen, että täällä on valvontakamerat ja turvalukot. Että tänne ei pääse, ei sitten mitään kautta. Tuolla pihalla siis semmoisia ihmisiä, jotka kyllä sanoo, siellä on niin iäkkäitä ihmisiä, että mä oon varmaan, en mä tiedä, mä oon nuori varmaan tässä kämpässä. Täytän kohta 18. Uppivuu. Mut joo, kello tulee 8. Mä en oo tehnyt mitään. Mä toin mun kaikki konsolit, pleikankin toin tänne ja ratit ja polkimet. Mulla on semmonen settikin, niin nekin tänne ja... Mistä mun piti puhua? Niin mun piti puhua siitä, että mistä löytää hyvät vuokrakämpät Salossa, niin ainakin osuuspankilta, eli OP:lta, löytää hyvin kämppiä. Ja muuten kun kirjoittaa vaan hakuun, että Salon vuokra-asunnot. Ja kannattaa sitten kysellä todellakin, Salon alueet kannattaa olla tosi tarkkana, koska Salon alueella on niitä paikkoja, missä on jotain huumetyyppejä, sun muita pahaa, tehdään tuhoja ja varastellaan pyöriä ja ryöstetään ja raiskataan ja ihan mitä vaan, niin kannattaa oikeesti niin olla tarkkana, että mistä päin ottaa sen vuokra-asunnon. Teppo Jalonen on vuokravälittäjä ja hän on, tää oli kolmas kämppä, mitä me tultiin katsomaan. Kaksi aikaisempaa kämppää. Ensimmäisessä oli siis iso, todella iso, varmastikin tämän yksilön kokoinen olohuone. Oma makuuhuone, keittiö ja toi vaatekomero. Mutta siinä olisi ollut niin paljon remontoimista ja se ei oikeastaan ollut mun makuun, niin me ei otettu sitä. Itse asiassa se oli kyllä toinen kämppä, miten se oli joo. Mutta siis ensimmäinen kämppä oli kans semmonen kaksio, että siellä oli oma makuuhuone, olohuone. Itse asiassa se olohuone ja keittiö oli itse asiassa melkein samassa. Siellä oli vaan semmonen pieni seinä välissä, että se oli siinä toisella puolella. Ei siinä mitään pahaa, mutta siinä asunnossa oli ollut jotain noita maahanmuuttajia. Ei heitä vastaan mitään. Ja sitten siellä oli muutenkin ollut ilkevaltaa, joten en ottanut. Mut sit iskä kattoi yksi päivä vielä kun oli koulua, niin katto näitä asuntoja. Laittoi mulle viestiä, että löysi kämpän todella hyvässä kunnossa ja ei mikään paha vuokrakaan. Sit mä löysin se kämpä nettisivusta ja sit mä olin sellainen, että oh my god. Mä menisin hyppäätä kattoo koulussa. Mä sellainen, oh my god, että kämpä, tää on ihan täydellinen, että mä haluan tän. Sitten sovittiin Tepon kanssa aika. Tässä asuu semmonen venäläispariskunta, mutta ne muutti pois, koska sille miehelle tuli jotain Helsingistä tai töitä, niin ne joutui muuttaa pois. Käytiin tässä, kun sen miehen vaimo oli tässä vielä. Ne oli siis tässä asumassa, niin me käytiin vielä sitten katsoa tätä kämppää. Ja mä katsoin nettisivuilta, kun mä katsoin näitä kuvia, niin tää näytti ehkä vähän isommalta. Mutta nyt kun mä katson tätä, niin tää on ihan mun kämppä. Niin mä nukun täällä, en syö. Löytää tosi helposti. Kannattaa etsiä osuuspankilta niitä kämppiä, eli OP-sivustolta. OP vuokra-asunnot Salo. Sitten mun vuokraantajat, niin ne on tosi tarkkoja. Ne on tarkkoja. Ne kyseli tänään jo, että onko kaikki vakuutusasiat laitettu. Koska ne on siis... Se on semmoinen pariskunta, että siis tänne asuntoon ei saa ruuvata seiniin mitään. Ei tehdä mitään. Kaikki pitää olla täydellistä. Siinä kunnossa, kun sä tulit tähän, niin samassa kunnossa sä lähdet pois täältä. Tässä pitää olla vähintään vuoden. Mä veikkaan, että mä oon vähän enemmän.
Et mä en ihan heti vuoden jälkeen sulle, että joo, mä haluan vähän isomman asunnon ja muuta, mutta ei, ei. Kyllä mä tässä oon. Mä veikkaan, että aika kauan, koska mä tykkään tässä kämpässä oikeesti. Ja ensimmäinen, niin kun mä näin heidät, niin tosi niin kun, semmosia ystävällisiä ovat ja hauskoja, huumorintajuisia ihmisiä. Itse asiassa silloin, kun me tultiin katsoa tätä kämppää, niin iskä sanoi, että me otetaan tää. Ja mä löin niin kun ensimmäisenä, niin kun, tietenkin mun tiedot annoin, eli ne. Siinä me lähdettiin, siinä meni vähän aikaa, käytiin keskustelun vuokranantajien kanssa. Sitten sanoin, että joo, kyllä se varmaan tämä saa, että tota, ei siinä mitään. Sitten odotettiin taas pari päivää, sitten vedettiin nimet alle. Mä oon alaikäinen vielä, mä oon 17, niin mä en voinut, niin mun iskä laittoi nimet alle. Ja sitten kun mä täytän 18, niin sitten me käydään uusimmassa ja laitetaan mun nimet alle. Että sellainen. Mutta ihan mahtavaa, että mulla on oikeasti kämppä nyt. Tällainen laitoselämä, niin voin vielä tehdä siitä semmoisen videon, jos te haluatte erikseen. Että mä teen videon siitä. Tässä on tulossa vähän kaikkea. Mulla siis tosi... Me käytiin eilen mun oma ohjaajan kanssa siis semmoinen suunnitelma läpi, mitä on milloinkin ja pitää mulla missä ja mitä kaikkea nyt. Kun heidän pitää kuitenkin joka päivä olla muun yhteydessä jollain tavalla. Joko soittamalla tai sitten käymällä mun luona tai sitten mun pitää käydä siellä. Tällä että menee. Ja varmasti on jälkihuolto siis mun tukena vielä, kun mä täytän 18, että se ei lähde vielä. Ja sit mulla on semmonen niin oma jälkihuolto työntekijä tuolta sosiaalitoimesta. Joka hoitaa mukaan, jos tulee jotain, että mikä tää juttu on, siis mä voin kysyä ja sellainen. Jos tulee joku paperi, että mikä tää on, mitä pitää tehdä, niin mä voin kysyä, että hei, mikä tää on, niin sit juutuu tänne tai sit mä tuun sinne tai jotain. Et joo, salolainen tubettaja. I am salolainen. Minä olen salolainen. Tää oli tosi niinku, ei hirveen rankka, mut mulla on aika rankkaa itse asiassa nyt ollut. Mä oon todellakin väsynyt. Mä en tiedä näkyykö se, mut mä oon väsynyt. Todella väsynyt. Koska mä oon joka päivä, kun mä oon pelannut, istunut tuolilla ja ajatellut, no pelataan vähän bäfää. Sitten pelaan bäfää, mennyt hermot samaan tien, kun joku tulee sieltä kivärin kanssa. Mennään GTA, sit GTAs. No, tää on niin tylsä peli. Tänäänkin vähän autoin gameriin. Vein niitten siellä huume-bisnesjuttuja myytiin. Niin mä ajoin mopolla kaiteeseen, koska mä nukahdin. Mä olin sellainen, kyllä tämä tästä. Sit yhtäkkiä trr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 
virtaa ja mulla on kurkku kuiva. Pikku hetki. Pakko ottaa Coca-Colaa. Olisin voinut ottaa vettäkin, mutta ei tee mieli. Kippis. Mun pitää nyt käynnistää kone. Koska mä tein videon, missä me tai äiti teki rabarberipiirakkaa ja hei, jos te haluatte lisää tommosia, missä mä äiti kokkaa jotain, jos te haluatte mä äiti kokkaa jotain ja haluatte tietää, miten semmonen tehdään, niin mä voin keskustella mun äitin kanssa, niin me voidaan tehdä teille lisää kokkailuvideoita. Että kyllä minä niitä kuvailen. En minä ehkä kokkaa, mutta varmaan näette multakin jotain kokkivideoita sitten jossain vaiheessa. Söpöilyasia tässä talossa ei oo toi vessa. Se on kaunis, mä tykkään. Ei oo tää oleskelutila, vaikka tää on nyt tehty kauniiksi. Se on tuolla katossa. Tuo. Se on semmonen niinku keskus, palovaroitin. Elikkä sit koko talo huutaa. Tai tulee ilmoitus koko talolle, että jossain palaa. Hyvä puoli on siinä, että se on mahdollisimman tuolla eteisessä, kun taas sit se on lähellä keittiö. Keittiössä ei ole nimittäin riesisty tuuletinta, joka on huono homma. Missä on minun fokus? Minun linssi? Mitä sinä teet? Olet vähän likainen nimittäin. Mä jatkan nyt mun iltajuttuja. Huomenna uusi päivä. Nähdään silloin. Tai uudella blogilla. Mutta tämmönen nyt pieni päivitys teille, jotta pysytte perässä, missä mennään. Se on nyt.